Mä oon Jasmin ja mä oon valmistautumassa tankotanssin SM-kisoihin 2024. Mä kilpailen sarjassa Senior Women Competitive eli naisten kilpasarjassa. Ja yleensä meillä on ollut 2-päiväiset kilpailut, mutta tänä vuonna on pelkästään finaali sunnuntaina. Eli se tarkoittaa sitä, että ykkösellä täytyy onnistua. Jotenkin se fiilis on niin spessu. Mä en ole koskaan kokenut mitään samanlaista kuin tankotanssikisoissa. Et jotenkin kaikki on vaan niin ihania ja se ilmapiiri on niin hyvä kisoissa. Tää on nyt mun 4. kisavuosi ja musta tuntuu, että mä oon aina ollut ihan hyvä preppaa kisoihin tai silleen, että tietää, että milloin pitää koreo olla valmiina tai kuinka aikaisin. Tänä vuonna mä oon päässyt tekemään tämän koreon yhdessä Oona Kivelän ja Sofia Ruijan kanssa. Ja on ollut ihan supersiistiä päästä yhdessä kolmisteen tekemään näitä juttuja. Että mä koen, että tässä koreossa on vähän kaikilta jotain. Ja se, että meillä on vaan yksi kisapäivä tänä vuonna, tarkoittaa sen, että mä pystyn lauantain käydä silleen rauhallisin mielin katsoa muiden vetoja. Ja pystyy sen koko päivän vähän olla vaan siellä, että ei tarvi keskittyä siihen omaan vetoon, kun vasta sitten illalla, kun on harkka. Ei tätä tarvitse leikata! Tämähän on mieletön. Mä oon vaan näin. Okei. Let's go. Laitaanko se kiinni? Mahtuuko se? Ei herra jästä! Mä en kestä, siis ei voi ikinä heittää pois. Tää on huippu. Laitakaa seinälle toi. No niin, me tehdään nyt tämmösiä kannustuslappuja. Mä en kyllä tiedä, Mandi ei kisaa, mutta se on messis. Kannustetaan silti. Tää on Mandin ilme, kun se näkee tämän kuvan. Jep. Tää tulee tikku ja sit voi vaan. Kaikki monen kato minkä näkee. Nyt on käytetty, niin silmät leikassa. Tästä tulee niin SM-perinne, siis tää on niin... Tää on perinne jo nyt. Tällä hetkellä on vähän yli viikko ennen kisoja ja mä oon vähän kipeä. Mulla on ollut koko tämän viikon yskää ja tuntuu vähän keuhkoissa, kun hengästyy tai että jos vaikka puhuu tosi kovaa, niin tää totta kai vähän ehkä jännittää tai tuntuu, että tää ei ole nyt yhtään hyvä hetki tälle. Mutta ei voi mitään, tää on semmoinen asia, mihin mä en voi vaikuttaa. Niin muuten mulla on ollut sille aika luottavainen olo, että viime viikolla tämän kisaprepin aikana ekaa kertaa mä sain esiintyä yleisölle ja teki tosi hyvää saada vähän painetta. Sinänsä on just semmoinen luottavainen olo siihen, että okei, mä tiedän, että mun kroppa jaksaa tehdä tän ja mä tiedän, että mä osaan tämän sarjan, mä oon harjoitellut tätä tosi pitkään ja että mä kyllä pystyn tähän. Tää yskä on siinä ikävä, että sehän ottaa tonne hengitykseen, että katsotaan pystyykö hengittää, kun tekee kisavetoa, mutta sehän jää nähtäväksi. Ja nyt me mennään tänne sitten syömään ja sitten jatketaan. Okei. No niin. Joo. Menkääpäs nauttimaan. Menemme. Ja nähdään pian. Ja moikka! Moi!
ja varmaan jokaisen kisaajan pitää itse löytää se rutiini. Ja sitten sitä usein voi harjoitella parhaiten kisaamalla, että se tilanne on silloin niin kuin se aidon tuntunen. Perillä. Missä ne lasit on? Cool. Beyoncé! Yes! Mitä Vilman kanssa se? Oota. Mikä se oli? Mikä se biisi? Googlataan. Mä sanoin, että okei, mummo. Silleen, että se pitää Mä kerron sulle mun ensimmäinen kisahaastattelu. Mä en tiedä mitä grippiä mä käytän. Passi Oona sulla on, onksä? varmaan huoltaja, mutta jos se on valmentaja, niin sekin sopii. Moi. Jos mä katson, sä oot Sennu naisissa, henkkarit ja sit mä katson, että... Joo. Kyllä. Sama tyyppi. Sama tyyppi. Ja sulla oli tehtynä toi puhtaasti paras ja reilusti paras oli merkki. Hyvä. Merkee. Noin. Niin, mulla oli ulos. Yksi mun tavoitteista tänä vuonna, kun me lähdettiin miettimään niin tätä koreoa ja kisavuotta, oli, että kun tulee se niin kisapäivä, niin pystyisi jotenkin olla niin varmempana siellä tai että olisi niin henkisesti ehkä paremmin valmistautunut siihen suoritukseen. Et nyt viime vuonna oli niin aika tukalaa olla siellä niin bäkkärillä ja lämpäämässä. Ja jotenkin tunsi niin ehkä kaikkien sen niin jännityksen myös. Niin että totta kai kun kaikki muutkin jännittää, niin se niin tarttuu tosi helposti. Niin nyt mä haluaisin, että tämä vuosi pystyisi jotenkin paremmin just niin hallitsee sitä jännitystä tai en mä tiedä hallitsee, mutta ainakin niin kestää sitä jännitystä paremmin ja pitää pakan kasassa. Ja sitä varten mä oon myös tehnyt paljon töitä, niin mä oon tehnyt tosi paljon mielikuvaharjoituksia kisatilanteesta ja sitten totta kai se, että mä oon nyt käynyt pidempään jo terapiassa, niin mä huomaan, että se tuo mulle tosi paljon sitä varmuutta myös sinne treeniin ja niin kuin vaikuttaa tosi paljon siihen niin kuin urheiluun. Tänä vuonna mä myös aloitin fysiikkatreenit Antti Leirimaan kanssa ja sitä kautta tuntuu, että voimatasot on kasvanut ihan super paljon, mikä myös oli yksi niin kuin tämän kauden tavoitteista. Ja tuntuu, että on pystynyt oikeasti upgradeaa niin kuin pakollisia liikkeitä ja myös niin kuin ylipäätänsä liikkeitä siinä koreossa, että pystyy tehdä vaikeampia juttuja ja ehkä niin kuin näyttää myös kevyemmältä se tekeminen. Että mä oon tosi tyytyväinen siihen niin kuin päätökseen, että me aloitettiin yhdessä tekemään näitä treenejä ja että on myös ollut itse niin kuin tosi sitoutunut tekemään sitä työtä sen eteen. Niin tää on yksi nyt tosi iso juttu niin kuin mun valmistautumista myös tähän vuoteen ja tämän vuoden kisoihin. Kisakokous. Mutta mä en välttämättä chattia kauheasti vilkuille tässä tämän. Ollaan nyt kisakokouksessa, Zoomin kautta loppuu ihan just, niin lähdetään kämpille. Meillä on silleen semilähellä joku 2 kilsaa täältä, niin pääsee niin kuin nopsaa sitten kämpille ja takas kisapaikalle huomenna. Jee. Ai miten mulla menee? Niin. Hyvin menee. Rennosti menee. Ei oo koskaan ollut näin rentoa. Täällä tämmöisellä, itämatkalla. Ei oo etelän matka, mutta itämatka. Perinteinen Itämainen matka. Okei. Tämmönen ei oo vähän niinku pois töistä ja tuuraajat siellä Epikillä ja täällä nautin itämaisesta matkasta. 3 noita projektiryhmän tunteja ja 3 privaa. Mun on in it to win it. Kysy multa, että onko sulla jotain tavoitteita tässä tenniksessä? Mä sanoin Wimbledon. Konkreettista, että sä tiedät, että sä kisaat jotain vastaan. Että sun pitää, että sä katot sitä koko ajan. Niin, no niin kuin meidän karsinta kisa meihin.
Siksi me saadaan niin mennä sinne. Huomenta. Ehkä nukahin vähän. Uudestaan. Toivottavasti koko yön. No joo. Mutta mä heräsin 6.30. Ja sitten mulla on ihan sika vaikea nukata. Miten 7. Lauantai aamu. Kisat alkaa. Jee. Tänään kisat alkaa 1:00, niin mennään sinne kisapaikalle silleen, ainakin siksi ehkä vähän aikaisemmin. Sitten siellä on eka lapset, sitten on junnut, A-junnut, B-junnut, kaikki yksilösarjat tänään. Ja sitten 7:00 on meidän harkka illalla. Niistä pitää lämpää siihen. Mutta mä ajattelin, että mentäisikö ostamaan aamupalaa ja sitten tehdään aamupalaa. Laitaanko nää jääkaappiin? Ei. Okei. Eiks tässä ole niinku ovea? Välipalat. Haluatko paistettua kananmunaa? Ei. Ei. Munaamia sisältää pelkkää hiivaria. Okei. Okay. Mä heräsin yöllä ehkä niinku kerran silleen, että joutui vähän yskiin, mutta muuten yskä on jo parempi. Ei ole vielä kadonnut pois. Mutta ei satu niin paljon keuhkoihin enää. Ehkä mä otan vähän. Niin nyt on taas semmonen ihan niinku lungni fiilis. Ihan hyvä semmonen luottavainen olo. Mutta tällä viikolla on kyllä ollut aikamoisia koettelemuksia. Tai ei tää nyt ole niinku ideaalitilanne, että ei ole pystynyt 2 viikkoa treenaa kunnolla. Mutta ei voi mitään, mä en voi vaikuttaa asiaan. Ai. Nyt siinä on keltaisia nää keltuaiset. No luomumunia. Totta kai. Joo, mutta nyt on ihan ok fiilis niinku silleen. Totta kai tää on tosi ärsyttävää, että on niinku yskä, mutta sen lisäksi myös mietin, että kellä on niinku yskä joku 2 viikkoa. Niinku, että mikä juttu tää on. Ja mikä timing. Ja mikä timing. Niinku, että taisi voinut tapahtua milloin vaan. Niinku, mikä vaan muu päivä, mutta miksi just nyt? Anyone? Kertokaa mulle. Joo. Mutta ihan ok fiiliksillä nyt. Ihan kiva päästä ehkä vähän silleen tunnelmaan, kun mennään katsomaan noita muitakin tänään. Mitä se illan treeni, mitä se tarkoittaa? Illalla siis meillä on niin kuin, vähän niin kuin välinekokeilu. Tai se on silleen, että jokaisella on periaatteessa niin kuin 3 minuuttia aikaa tangoilla. Kiva, tää jäi ihan kiinni. Tää ei ole kokkishow. Tää ei ole mikään kokkishow. Me ollaan yleensä tehty silleen, että on esim. 2 samaa aikaa, niin sit sä saat sen 6 minaa, vaikka sä joudut niinku jakaa
Mutta joo, katsotaanhan jos saa jonkun jakaa, niin pääsis pidempään, koska se 3 minuuttia on aika nopea, jos haluaa tehdä niinku, meillä on kuitenkin 4 minuutin sarjat. Niin ei tarvitse niinku sykkiä niin paljon, jos sais vaikka 6 minuuttia. Kananmunat on valmiit. Mä oon oikeesti ihan hyvä kokki. Kuulostaa hyvältä. Mä ajattelin, että vois käydä vähän kävelyllä. Tai siis tuntuu, että on ihan super paljon niinku energiaa. Tekis mieli tehdä jotain enemmän. Tai SM:ssä on yleensä ollut 2 päivän kisat, niin sitten tekis mieli niinku tehdä enemmän, mutta ehkä nyt ei kannata. Sitten vaan mielikuvaharjoitusta niinku silleen ajattelin käydä läpi sen kisavedon niinku kokonaisen musiikilla ja sitten vielä semmoset kohdat, jotka tarvii vähän ekstra huomioon, jotkut niinku vaikeat temput. Mun koreo kertoo siitä, että yrittää päästä vähän niinku omista kahleistaan, mutta koko ajan tulee jotain uusia esteitä ja joku, mikä niinku vaan painaa sua alaspäin. Ja sitten joutuu semmoiseen niinku selviytymismoodiin ja yrittää niinku vaan kontrolloida kaikkea ja vaan niinku selviytyy. Ja sitten vihdoin lopussa ehkä tajuaa tai jotenkin niinku pystyy päästää irti ja huomaa, että sitten se alkaa niinku hellittää. Vähän niinku mä ajattelen sitä silleen, kun on paniikkikohtaus ja luulee, että niinku kuolee. Ja sitten on vaan silleen, että okei, no mitä sitten? Tai vaikka tuntuu, että pyörtyy, niin on vaan silleen, että no mitä sitten? Että sit mä pyörryn tähän lattialle. Ja sit kun sä niinku ehkä tajuut sen tai jotenkin sisäistää sen, niin sitten se alkaa ehkä hellittää. Niin tästä mun koreo kertoo. Okei, mun tehtävä on olla somettaja ja haastella ihmisiä ja olla Iiran huoltaja. Rikottavana on Oona Kivelän vuonna 2023 Suomessa järjestetyissä MM-kisoissa tekemä Suomen ennätys, eli hurjat 153,905. Hej! Vilken tid kommer ni då? No me ollaan Kuopiolla ju. Aha. No, vill ni komma hit via den här tävlingsplatsen i Norrköping? Joo. Varför då? Inte behöver ni liksom stanna, men när Julia ska filma de där juttorna imorgon så vi tänkte att om det här Oskari visar till henne. Och sen imorgon så kan du sen igen sådär på samma sätt som vi har tidigare gjort, att du skickar meddelande alla poängen som är i min sarja. Joo. Men sen när ni får äta, kanske vi kommer då samtidigt eller något. Ja, Nej men, vi kommer ja om ni kommer hit först, ja. Ja. Ja, nej men jättebra. No men, ja. All right. Jo, hejdå. Joka vuosi jotenkin unohtaa sen, että kuinka tukalaa aina on se alku, kun alkaa tekemään koreoa. Tai ehkä ei se ihan alku. Se alku on tosi innostavaa, kun tulee kaikki on uutta. Mutta sitten se hetki, kun pitää alkaa tekemään niitä kolmasosia tai kokonaisia, kun tuntuu, että ei niinku jaksa mitään ja mikään ei pysy ja on niinku tosi semmoinen huijarisyndrooma.
Ja sit sen kerkee niinku unohtaa aina. Pitää vaan miettiä, että tällaista se on, että tämä on niinku osa sitä matkaa tai osa sitä treeniä, että eka nämä jutut vaan ehkä feilaa tai ei niinku, eka vaan ei jaksa tehdä. Ja sitten siitä, kun saa toistoin, niin sitten pikkuhiljaa kyllä niin kuin saa varmuutta siihen ja totta kai se kunto kasvaa samalla lähemmäs sitä kisakuntoa. Aina niin kuin unohtaa jotenkin näitä juttuja, kun lähtee tekemään tai että mitä on tuntenut niin kuin viime vuonna. Mä tipun veteen, sit mä aluksi vähän tutkin, mitä siellä on. Ja sit mulle tulee semmoinen tunne, että nyt loppuu happi ja tulee paniikki. Yes. Mä ei enää haittaa se sohva. Se on sellainen pieni. Niin, koska nyt siihen rahoihin näin. Enjoy se. Ota joku eri, sit me voidaan vaihtaa. Mä en tuu sit pysty syömään niin paljon. Joo. Otatko peräti? Moi, voisin ottaa noin uuniperunat noskaa agenteille. Tää on niin perus minä. No niin kohta lattia. Sano sun täytteet. Lohi jatkaa meni sekaan. No itkenen vielä. Edes. Ollaan oltu koko päivä katsoa nyt kisoi. Tämmönen yleinen ongelma on, että musiikit on hirveän matalalla aina. Niin se on vähän semmoinen, mistä me ei tykätä. Mutta ei se mitään. Kaikki on vetänyt ihan superhyvin, ihan superhienoja vetoja. Tuo se vähän silleen fiilistä. Ei kyllä vielä ole semmoinen fiilis, että mä olisin niinku itse menossa tonne lavalle, mutta kyllä se kuitenkin se, että on niinku paikalla täällä, niin kyllä se vähän tuo kuitenkin semmoista kisafiilistä. Mutta muuten ihan hirveä hedari. Mä en tiedä, mulla tulee aina kyllä kisoissa. Ainakin kun mä itse kisaan, mulla aina, mutta silloin kun on tukkakin kireellä ja kaikkea muuta. Mutta otin vähän särkylääkettä, niin ehkä se helpottaa. Tulin tänne vähän hengittelemään pihalle. Kyllä tästä. Kisaajien pukuhuone. Moi! Moi! Joo. Mulla on vasta 7. Niin ei vielä ehkä. 7. Eikä harkitse. No mistä valikoitko siitä? Ota vaikka pussi, se pussi siitä. Mikäs karkkitarjoilu täällä on? Täällä on valmennettavan karkkitarjoilu, eikö niin? Jotain tämmöstä. No se on. Jaa, palkintoja jakaa. No hyvä, jes. No hei, mutta ei kai siinä ei tarvitse kuin niinku hyväksytty veto, niin pääsee. Joo, mutta oikeasti ihan hyvä fiilis silleen. Kunhan pääsee läpi sen verran, mutta mä ehkä sain myös vähän tsemppiä siitä, että Iira jakso vetää. Ei tää auta mitään. Ei tarkoitin, se oli matkalla tässä. Ai mitä meillä on tässä päin? Okei. Ai niin kuin se. Let's go! Katsi tänne kameraan, somettajan kameraan. Tunteet tähänkin
kisavalmistautumiseen on mennyt aikamoista vuoristorataa. Eli aina käydään välillä silleen siellä tuhossa ja sitten aina silleen, että no niin, nyt kaikki on kivaa ja nyt meneekin hyvin ja sitten tulee taas joku kohta. Mulla ehkä meinasi jopa niinku oikeasti silleen toivo loppuu, kun me yritettiin saada sitä mun volttia sinne kisoihin tai volttia edes sinne treeneihin, niinku, että pystyy tekemään solidisti itse. Niin se ei vaan niinku lähtenyt mitenkään tulee. Ja jotenkin mulla oli tosi vahva niinku semmoinen fiilis, että nyt jos mä en saa tätä volttia, niin mä en niinku pääse mun tavoitteisiin tai mä en niinku pärjää kisoissa. Ja sitten jossain vaiheessa me tehtiin se päätös, että me otetaan se pois sieltä ja sitten se alkoi helpottaa. Ja niinku kun sai heti myös sen, että ei tule vaikka heti sitä epäonnistumista, kun monesti me aloitettiin vaikka treenit niillä volteilla ja heti treenin alussa tulee se niinku epäonnistuminen ja koko ajan niinku se epäonnistumisen tunne, niin on siitä nyt hirveän vaikea lähteä sit niinku tekemään silleen hyvällä mielellä jotain koreoa. Ulkopuoliselle voi ehkä tuntua tai kuulostaa hassulta, että miten tämä voi olla niin tärkeää tai miten tämä herättää niinku itsessä vaikka niin paljon tunteita tai tälleen, mutta mulle ehkä urheilu on aina ollut niinku tosi iso juttu ja se on ehkä oikeastaan ollut ainoa semmoinen juttu, mitä mä oon niinku tiennyt, että mä haluan tehdä. Mä oon siis harrastanut joukkuevoimistelua ennen pitkään, noin 7 vuotta ja kilpailin tosi paljon siinäkin. Ja sitten mä jouduin lopettaa ja sen jälkeen mulla meni niinku aika pitkään silleen, että mä vaan ehkä etin jotain, että mitä mä olin vaan silleen, että olisi tosi kiva tehdä niinku, tai päästä esiintymään ja päästä niinku, ilmaisee itteensä vielä uudestaan, mutta mä en oikein koskaan tiennyt, että mihin tai että mikä se on se mun laji. Ja musta tuntuu, että tankotanssi tuli silleen niinku hyvää saumaa, että mä ehkä itse koen, että se olisi myös voinut olla just joku muu laji, mutta tää tuli niinku hyvään kohtaan mun elämässä. Näettiin jo sua. Onks mulla kiire? Joo, tulee sanomista. Eiks tuolla ole? Every single line. Eli nyt saa todella niin kuin aivan ylipitää. Jokainen pitää niin kuin näyttää, tietysti silleen, niin kuin, että idioottikin näkee tuolta niin kuin ihan takaata, että se on se 2 sekuntia. Voitte jatkaa juoksuttelua, jos me voi aloittaa vaikka silleen, että lähdet vaan hengittelee eka, kävelet niin kauan, että olet vetänyt muutamat hengitykset. Ja sit kun tuntuu hyvältä, niin sitten lähdet juoksemaan. Otetaan noiden juoksutuksien jälkeen sitten niin ihan vaan kaikkien paikkojen pyörittelyt. Ja nyt mä haluan vielä ennen kuin lähette, niin kaikki kertoo vielä ne niin kuin kohdat nyt, mitä todella. Nyt me mennään, huomenna on kisa, mutta tänään meillä on niin kuin kokeilu. Nyt mikä on tärkeää siinä kokeilussa? Sitten se spinnin just, että se pyörii. Joo, Se vauhti. Just näin. Vauhti molempiin. Joo. Ja sitten jos joku, ette ole tyytyväinen johonkin, niin tuutte alas, teette heti uudestaan, että saatte tietyllä tavalla sitä tuntumaa, just sellaista tuntumaa, kun te oikeasti haluatte. Yes. Joo, kyllä. Yes. No sama se lavan käyttö ja ehkä myös ne tangot, kun ei ole tehnyt silleen tietyllä korkeudella. Kyllä. Vähän vaikea tietää. Ja nyt se Russian split, Jep, tosi Russian ajatu. splitti. Sitten se paniikkikohta. Yes. No ne on 2 niinku semmoset. Joo, yes. Samalla kun mä sanoin, että urheilu on ollut ehkä ainoa asia, mistä mulla on ollut silleen varmuutta, että tämä on se juttu, mitä mä haluan tehdä, niin mä en ole ehkä koskaan ajatellut, että mä pystyn niinku tehdä sitä. Tai että, niin ehkä ylipäätänsä, että se on niinku asia, mitä vaikka voi tehdä työkseen. Ja mulla on ehkä ollut tosi paljon silleen niinku uskomuksia, että mitä niinku ei pysty tekemään, tai mä en
oikein koskaan myöskään osannut niinku unelmoida tai ajatella jotenkin silleen tosi isosti asioita. Mä oon myös tosi niinku tyytyväinen, että mä oon päässyt tähän pisteeseen ja sitten löytänyt semmoisen lajin, mitä mä pystyn kilpailla ja mä pystyn antaa itsestäni tosi paljon niinku tähän. Olisi ehkä helpompi, jos pystyisi niinku tyytyä siihen, tai jos tyytyväinen siihen, että treenaa vaan niinku omaksi iloksi ja tälleen. Ja se kisaaminen herättää ihan super paljon tunteita. Ja niin kuin mä oon niinku sanonutkin, että jotenkin, että on ollut ihan super vaikeita niinku hetkiä, mutta ehkä just se on myös siinä se, joka jotenkin motivoi tekemään sitä, että kun on niitä vaikeita hetkiä ja pääsee ehkä niiden yli ja pystyy niinku ylittää itsensä, niin se on sitten taas jotain niinku ihan superhienoa mun mielestä. Ja siitä tulee sitten taas ihan sika hyvä fiilis. Kun kisaa ja kun urheilee, niin oppii niin paljon niinku itsestään ja että niinku omista toimintatavoista ja että miten niinku reagoi tiettyihin asioihin ja miten kestää pettymyksiä ja totta kai sitä stressinhallintaa ja niinku kaikki tämmöinen, että jos ei kisaisi, jos ei urheilisi, niin mun ei ehkä tarvis niin syvään niinku koittaa etsiä niinku itteeni. Tai ehkä tarviskin, mutta se ei ehkä tulisi näin vahvasti esiin. Että mä koen, että monia niinku ongelmia, mitä mulla on vaikka ollut, niin ne on tullut vasta vahvemmin esiin nyt, kun mä oon alkanut niinku treenaa tavoitteellisesti ja kisaa. Koska siihen hetkeen vaikuttaa niinku kaikki muukin, mitä tapahtuu elämässä. Jotenkin mä ajattelen, että tää, vaikka se tuo tosi paljon sitä niinku stressiä ja niinku niitä vaikeita tunteita, mutta se, että pystyy niinku työstää oikeasti niitä, niin se on myös niinku tosi tärkeää. Ihan superrankka. Oli vähän huono pito ja henki kulkee huonosti. Mutta sain testattua mitä tarvii. Turha mun piti aina silleen miettiä sitä, koska en mä voi sille mitään. Niin, it is what it is. Ja just sitä, että vaikka mä olisin huippukunnossa, niin se on rankkaa. Ja kyllä mä hengestyisin anyways. Ja sitten olisi silleen, että joo, tää nyt tässä 6 minaa. Teen kaikki vaikeimmat jutut ja on helppoa. Tai ne hyvät spinnit ja niinku se aukesi ainakin tohon. Joo, siis se aukesi tosi hyvin. Se spinni aukesi tosi hienosti. Aukesi sinne. Niin, mutta siis se oli niinku... Ja sit oli niin kuuma, se kroppi jäi niinku heti kiinni. Joo, no se just. Ja sit kato, se joustaa tosi eri tavalla. Sehän on tosi joustava se ranko. Ja nyt se, että kun sä tuut siitä, niin sun pitää kato, kun päästään toi jalka jo pois sieltä pois jo. Toihan aukesi vielä paremmin. Joo, tää oli niinku... Toi dropaa. Jep. On vaan niin tahmea, että tuntuu, että nappaa heti. Jep, mutta myös oli niinku sellaista sivuttaisuutta. Joo, mutta tärkein just se, että saat sen niinku ne kädet alas ja sen splitin isosti. Et se on ja ainakin mä oon kokeillut sitä, että nyt mä tiedän miten ne pyörii ja vähän just miten se toimii. Jep, juuri näin. Se on oikein, se on just näin. Ja samoin ne lattiat, että tietää vähän Jep. vaikea käyttää sitä takaa. Niin, jep. Se on niin paljon. Ja sit se etureuna tulee heti. Joo. Mut en sanoisi ehkä, että tää mitenkään rauhoitti mun mieltä. Että ehkä tuo enemmän ahdistusta, mutta toisaalta ainakin alerttina niihin. Mutta se vaan kaikista eniten ahdistaa, ettei jaksa. Joo, ja sitä irhokin koko ajan. Että mitä jos mä jaksan. Vaan silleen, no, tiedätkö, että ymmärrän sen, koska sehän mittailee sitä kehoa koko ajan. Niin. Että jaksat. Mutta totuus on se, että kuuna päivänä kävisi niin, ettäkö sä et jaksaisi sitä. Että totta kai sä jaksat tehdä sitä. Niinhän se vaan.
niin kuin menee. Ja että just se semmoinen, että, niin, että rakkaa se voi olla, mutta se on niin kuin ainoa, mitä sä tulet niin kuin kokemaan. Että kyllä se, niin kuin, kyllä se jaksaa. Niin. Se on tosi hyvä kokeilu. Tosi hyvä. Joo. Mäkin olen pysy eteenpäin. Selkeä. Joo. Ja lattiat. Mun mielestä tää voisi olla vaan vähän niin kuin kylmempi. Koska toi ihan niinku, että siinä on tavallaan koko ajan uudempi ja sitten on heti putsattua silleen. Se on paljon smoothie. Niin, että kyllä sitten niinku isotilanteessa niin siinä kuitenkin on aina sitä taukoa niinku minuutteja. Niin ja se on kuitenkin 4 tuntia aikaisemmin. Niin kuin se meidän veto. Jep. Ei ihan noin kuuma. Niin. Tiedättekö muuten, että onko se nyt silleen, että pito käydään kestämässä heti kun on putsattu? Heti kun on putsattu, niin lavalle ja tullaan takaisin. Ja sitten. Se on oikein. Ne missä on naarut. Se oli day one done. Yes. Saako nyt salaa? Nähdään huomenna. Tutsi, meet esimerkiksi mulle. Mä oon siellä se, olethan se ainoa D-tuomari. Sä näytät mulle, kuinka sä neilaat sun joko ykkösen pakollisen. Just näin. Kato Krisu, kun tää pysyy. Ja sit mä oon nimenomaan toi. Jep. Ja parallel, kun tää floorit on. Jep. Jasminin valmistautuminen on ollut hyvä. Toki Jasminilla sekä muutamalla muullakin on nyt ollut just varmaan tää ihan sama tauti, eli siellä on nyt vähän hengitystiet sitten piukilla ja totta kai vaikuttaa tekemiseen, että onhan se niinku tosi raskasta, kun sä niinku tiedät tietyllä tavalla, mihin sä pystyt tehdä ja sit yhtäkkiä joku vie niinku tietyllä tavalla sulta sen niinku hengityksen keveyden, niin se niinku, kyllähän se on niinku tosi niinku raastavaa, että mä niinku ymmärrän, että se vie henkisesti. Et mä en ole millään tavalla, niin kun, mä tiedän, että Jasmin hoitaa sen ja mä tiedän, niin kuin Iirakin esimerkiksi tänään, kuinka helposti hän sai vedettyä, vaikka on ollut niin kuin aivan jotenkin kuolemankielistä tällä viikolla. Mutta et mä en niin kuin epäile yhtään sitä, että miten se niin kuin ns. Vaikuttaisi siihen tekemiseen. Jasmin tulee hoitamaan, mutta just se, että se tunne, kun koko ajan sulla on vähän semmoinen, että pienikin hengästyminen totta kai jo aiheuttaa semmoista niin kuin, sitä raskautta. Ja sitten se raskaus tietyllä tavalla, kun se pakkautuu just sinne kurkkuun ja kaikkeen. Mutta että hei, meidän teemahan oli vähän tämmöinen niinku, pelon sekainen ja ahdistuksen omainen, niin jos nyt jotain hyvää halutaan tästä saada, niin ainakin saadaan sitten niinku hyvin ehkä niinku luonnollinen ja realistinen sitten tämmöinen niinku lisäpotkutunne tänne. Mutta että ei ole pienintäkään epäilystä, että Jasmin hoitaa homman. Me ollaan harjoiteltu paljon ja meillä on niinku, kumminkin tiimillä on niinku kisakokemusta jo sen verran ja me vedetään näitä läpi niin paljon, että mulla ei ole pienintäkään epäilystä. Huomiseksi ehkä semmoiset niinku tärkeimmät jutut, mitä Jasminin pitää muistaa, että tänään niinku just huomattiin se, että D-tuomari on tosi tarkka ja tiukka. Elikkä ne pakolliset liikkeet, ne on tosi tärkeät, miten ne tuodaan, koska sitten sanotaan tuolla kovalla tasolla, koko poodi, sanotaan niinku, ketkä siellä nyt on niinku 3 parhaan joukossa tai 4 parhaan joukossa, niin kaikilla on jo tosi kova esittäminen. Eli se esittämisen taso tietyllä tavalla on jo kaikilla kova. Niin sitten se on tosi tärkeää, että nyt se tuolla ihan korkeimmalla kärjessä, niin tosi paljon tulee olemaan se, että meneekö ne pakolliset läpi, tuleeko ne bonuspisteet sieltä ja riskibonukset, niin kuin kaikki tämän tyyppiset. Se on nyt tosi tärkeää, että 1 liike kerrallaan, aina haetaan sen maksimi liikelaajuus ja pidetään nyt, ei enää 2 sekuntia riitä, että voi ajatella aina, että 3 sekuntia. Tämän päivän kisat vähän ehkä antoi osviittaa siitä, että miten tuomarit tuomaroi. A-tuomari on tosi tiukka esimerkiksi, mutta että sitten taas kun päästään vaikka naisten sarjaan, niin sit se esittäminen on niin hyvää ja tietyllä tavalla se semmoinen niinku, lattiatekemisen kerroksellisuus, tarinan kerronta, kaikki tämmöiset niinku, ilmaisuun liittyvät asiat, niin ne on totta kai naisten sarjassa niin paljon paremmalla tasolla, että se ei ehkä ihan samalla tavalla huoleta mua kuin, niin kuin tänään huomasi, että
monien niin kuin hyvienkin tekijöiden A-pisteet tippu, jotenkin romahti niin kuin tosi matalalle. Mutta tämä Kuopio on mun mielestä aivan ihana tähän, niin kuin, luo tosi hyvät puitteet tälle kisalle. Tämä on kiva, tietyllä tavalla semmoinen hyvän kokoinen kisapaikka. Ei ole liian pitkiä matkoja minnekään. Kaikki pysyy niin kuin hyvin lähellä. Se on niin kuin helposti ehkä niin kuin näille ihan pienimmillekin junioreille niin kuin sitten hahmotettavissa se kisapaikka. Ja siinä ei ole semmoista niin kuin, on ollut niin hyvä viba, hyvä meininki. Ja no musiikit saisi olla vähän kovempana, niin yleisöäkin kuulee sitten ja tulee se tunnelma sieltä lavalta loppuun asti. Mutta muuten on ollut jotenkin semmoinen tosi lupaava eka kisapäivä ja tosi innolla kyllä nyt odotetaan sitten, kun päästään niin kuin kakkospäivään. Mut niinku se, että ettei se sit niinku näy niinku siinä tekemisessä. Et se, että ainakin silloin kun teit ne harkkakisat, niin ei näkynyt yhtään. Niin. Joo. Ja sitten... Olet esiintyjä. Joo. Niin. En mä myöskään, mä en oo silleen niinku... Mä en niinku oo silleen, että mä jännittäisin ihan hirveästi yleensä ennen. Mulla niinku monesti tulee sellaista silleen kisapäivänä. Niin, jep. Ja kyllä mä huomaan siinä, että niinku... Just ehkä ruoka ei maistu niin paljon ja tolleen, mutta ei silleen, että se ei tunnu, että on vaikka koko ajan ylivirittynyt tai jotenkin. Tosi hyvä. Joo. Hyvää yötä. Joo. Heippa. Moi. Mä ajattelin, että jos mä oon siellä 10:30, sitten mä eka teen sen mun hihan ja strassitan sen. Yep. Sitten 11 mulla on meikki. Sitten kello on 12. Sitten mä laitan hiukset. Sitten mä menen äitin luo. Äiti ompelee kiinni ne jutut siihen pukuun. Ja laitan sen mun lahkeen. Sitten kello on 1. Ja sitten mun veto on vähän yli 2. Niin sitten siinä se meneekin. Kestää joku 3 tuntia laittaa, ettei se valmiin. No jep, no nyt on kyllä vähän ekstra rakennus. Jep. Mutta mieluummin ottaa liikaa aikaa, kun et joutuu stressaa sitä. Jep. Ei kyllä hirveästi tee mieli mitään aampalla. Ei muakaan, siis mä en vaan edes pysty syömään mitään. Niin kuin, ei vaan pysty. Pitäisi kyllä vähän saada aikaa taas tehdä. Jep. No mä oon kyllä herännyt tässä 6:30 taas, että mulla kyllä on ollut tässä aikaa. Mandi voi antaa pieniä haasteita. Siivoustehtäviä täällä tänään. Esimerkiksi nämä omenat ja kaikki muut. Eikö siihen tiskikone voisi laittaa päälle? Esim. Se voi olla hyvä. Lähden. Voisit käydä vähän sitä Russian Splitin droppia ajatuksella läpi. Eikä sinne tule oikeasti niinku iso avaus. Niin. Ja se oikeasti se on loppujen lopuksi niin vaan ja ainoastaan niistä käsistä. Ja sitten kun me tullaan, niin se ei saa myöskään näyttää varmistelulta, että kyllä ne näkee kaiken. Jep. Et kun sieltä tullaan, niin sitten sieltä tullaan, se on niinku wop! Ja ihan oikeasti avaa. Niin, jep. Kyllä. Russian Dropissa on niinku yksi vaihtoehto ja se on iso. Kädet alas. Käydä pitkälle. Pysyy. Auki. Jaki. Iso droppi. Just tolleen. Ihana hieno. Viime vuonna mä yritin syödä sellaisia energiageelejä, mutta ne oli niin pahat. Olisi nyt syönyt vaan jellyisiä, lähtikarkkeja. Lähtikarkkeja, jep. Miksi se koska niitä? No jostain long.
suosikkisalaatti. Tarvitsetko sä jotain? Mitä mä halusin? Valttikarkkeja. Mä sanoin, että jos niitä ei ole, niin jotain muuta. Mä puhun jostain muusta. Ei geeli. Smoothie ei tossa. Tää on Tyrni. Myös Energize. Tässä jo vai seuraavassa? Seuraavassa vasta. Vastasin itselleni. Kotilääkäri, valelääkäri on kiva. Onko renta? Onko paneella? Ei näytä. Se tuntuu niin oudolta. Se näyttää, että tulee päät. Mä en oo pistänyt syömään mitään. Vähän jogurttia pystyyn. On. Koska nyt tää kisa pelkästään näitä meidän kavereita vaan. Siis kaikki duot. Voitte viedä samaa eteenpäin. Niin, mitä tapahtuu? No tässä aletaan tekee hihaa mun pukuun. Perussettiä. Joku 2 tuntia ennen kisoja. No ei nyt ihan. Mutta ei tätä voi tehdä aikaisemmin. Tai no ehkä tämän leikkauksen vois, mutta... Ei vaan voinut tehdä aikaisemmin. Mutta ei voi liimaa aikaisemmin. Oliko se kuka? 4 liveili. Katsotaan. Oliko se toinen? En mä vinkkaan. Toinen on avaa. Niin. Sitten eli tää lähtee nyt. Ootahan. Niin, tää lähtee siitä alemmasta. Oliko siellä? Vähän tuosta ylös. Sitten mulla on treenin ulkopuolella ollut pidempään jo vaikeuksia mun mielenterveyden kanssa. Ja se on totta kai tosi iso juttu, mikä niin kuin vaikuttaa sit siihen treenaamiseen ja kaikkeen muuhunkin. Ja viime vuonna mä ekaa kertaa niin kuin pääsin terapiaan, mistä mä oikeasti sain niin kuin apua. Ja musta tuntuu, että se on myös totta kai tuonut mut niin kuin tähän pisteeseen, missä mä oon nyt. Ja meni niin kuin tosi pitkään ehkä työstää semmosia niin kuin vaikeita asioita ja semmosia asioita, mitä itse ei ole edes niin kuin ajatellut, että tämä on ollut mulle jotenkin traumaattista tai niin kuin vaikeeta. Ja musta tuntuu, että tänä vuonna mä oon ehkä oikeasti pystynyt jo näkemään niin kuin tuloksia siitä terapiasta, että viime vuonna ehkä me käytiin niin kuin läpi paljon juttuja ja jotenkin piti vaan niin kuin työstää sitä hetkeä ja niin kuin, että mitä edes on niin kuin tapahtunut tai niin kuin, että miksi mulla on edes niin huono olla. Mulla oli pitkään niin kuin vaikeeta senkaan, että mä koen, että mulla ei ollut oikeus olla niin huono olo. Että mä oon silleen, että mulla on niin kuin ihan super hyvä perhe ja mulla on niin kuin tosi hyviä ystäviä mun ympärillä. Mä en oo yksin, mulla on tosi hyvä tukiverkko. Mutta miten mä kuitenkin niin kuin voin niin huonosti. Ja mä ehkä näin myös mun ympärillä ihmisiä, jolle niin kuin oli sattunut asioita. Ja sitten mä oon silleen, että mutta mulla on niin hyvä elämä, niin mä en niin kuin saa olla vaikka surullinen tai mulla ei voi mennä huonosti, koska mun elämässä oikeasti tällä hetkellä kaikki on tosi hyvin. Ja siinä kesti tosi pitkään, että jotenkin ehkä hyväksy sen ajatuksen, että se on ihan ok, että niin kuin kaikki ei ole hyvin ja että oikeastaan ei tarvi olla niin kuin jotain suurempaa syytä sille, että miksi voi niin huonosti. Tosi niin kuin paksu ehkä se niin kuin rajaaminen, että niin. Ehkä jopa lähti se semmoiseen Niin, niin. Mun on pakko sanoa, että kun mun silmät on tälleen auki, niin niitä ei näe. Että vaikka mun laittaa tosi tonne ylös, se ei näytä niin dramaattiselta, koska niitä ei näe. Ne on niin syvät luomet. Mennään eka siihen niin kuin tosi tummaan, pitkä virtaviivaseen, jopa vähän se niin kuin kissamaiseen siinä alkuperäisessä oli sellaiset, että siinä olisi tavallaan semmoisia
vähän niin kuin näin. Jep. Ja se on musta aika makea Se on sun makea. silmän muotoon, koska siinä voisi mennä vähän niin kuin kulmakarvan yli. Kaikki menee hyvin. Toi on ihana vaihe, kun joku meikka. Kaikki on parasta. vielä kaikki vielä niin. Siis se on jotenkin niinku, se on niinku, että joku rakentaa sitä sun kulkkia ja se voi vaan olla näin. Niin. Sijoit vaan siinä ja joku tekee sen. Herran jestas, tunnin päästä. Meillä on alla. Ihanaa! Oikeesti aika kivaa. Pressure is a privilege. Moi. Moi. Mites meidän some-ihminen? Sametin ja vähän hyytynyt eilisestä. Ei joo. Eikö hän ole aivan innoissaan? Se on day 2. Se on uuteen nousuun. Se on kuin heti hommi. Miten sä pelaat Jasminille, kun sä et, niin kuin, että hänen ykköspäivä on tänään ja sä et jaksa enää somettaa? Jasmin, mä oon pahoillani. Oh my god. On kiva. Tää on vähän kylmäkivahteisempi kuin nää, että tavallaan asiat ei ole niin matchattuja. Mutta toi silmä toimii aivan jäätävän hyvin mun mielestä. On tosi hyvä. Se ei ole niinku yhtään yli ja siinä ei ole niinku liikaa, mutta se menee just siihen vähän semmoiseen erilaiseen ruutkiin. Mä en jotenkin siltikään ole varma. Onko se on perfekti? Joo, olen nähnyt, että täällä oli muitakin. Ekaksi. Tärkeimmät on se, että Et saa neulan lankaan. Tai siis langan neulaan. Taisi mennä jo ihoon. En tuntenut mitään. Pysyy ainakin. Pysy ainakin kiinni. Ei oo ommeltu vaan pukuun. Iho on ommeltu kiinni. Hei, onks ne alkanut jonnekin saat? Ei, kyllä paljon. Ainakin tankea mut sä ties. 10 vailla kello. Oh, nice. Koska sit pitää mennä tonne, kun sit duuat tulee. Tervetuloa Kuopioon tankotanssi 9 SM-kilpailuihin sekä toiseen kisapäivään. Tänään kilpailevat parit sekä seniorit ja mastersarjat. Vuoden 2024 maajoukkueen kokoonpano valitaan SM-finaalin perusteella. Joo, ei päästään. Mä olin vähän. Aina vähän kaverin kukka. On tavoitteet, että mä olisin 1 valmis. Oh my god. I tried. I don't know what it is. Tattoos. I was like, it's a shortcut to my makeup. That is so cool. Oh, I love. You making the spirally things. The crowd seems nice, and the kids, like the energy is so nice. I love their dancing style. So cute.
Me saatiin viimeksi siis oikeesti... Ihan niinku vähän eri. Joo, tosi hyvä. Siis tosi paljon parempi kuin mitä ne edelliset. Kivan niinku erilainen. Siis että ne on niinku tosi erilaiset ne molemmat vuoret. Näyttää niin hyvältä. Koska mä saan aloittaa. Mun nimi on Tarja ja mä oon 28 ja mä kilpailen naisten kilpasarjassa. Tää on mun 5. vuosi. Samalla musta tuntuu, että moni asia, niin kun on niin pitkään jo niin kuin elänyt näiden asioiden kanssa, niin niistä on niin kuin tullut vähän niin kuin sellaisia normaaleja juttuja ja jotenkin ollut silleen, että no kaikilla on varmaan niin kuin tälleen ja että tää on niin kuin se elämä ja jotenkin näin, niin ehkä myös totta kai se terapia ja myös niin kuin silleen ihmiset ympärillä on niin kuin avartanut itsellekin katsetta siihen, että okei, mun elämä voi olla toisenlaista, että sen ei tarvi aina niin kuin olla tällaista. Ja nyt alkaa jo välillä olemaan semmoisia hetkiä, kun on silleen, että okei, vau, niin kuin, että mulla onkin tosi helppo olla itsessäni ja kun mä huomaan, että on tämmöisiä hyviä päiviä, niin kuin treenikin kulkee paljon helpommin tai jotenkin vaan kaikki on vaan paljon helpompaa. Ja mulla ehkä on ollut myös niin paljon kaikkea muuta, että on ollut opiskelut, on ollut työt ja sitten treeni siihen päälle, niin ei ole oikeastaan ollut myöskään niin kuin aikaa millekään muulle. Ja sitten on helposti mennyt aina siihen, että niin kuin ylikuormittuu ja että se uupuminen on tosi lähellä koko ajan. Niin nyt mä oon ehkä vihdoin myös päässyt siihen pisteeseen, että mä oon niin kuin valmistunut koulusta ja mä pikkuhiljaa ehkä alan paremmin löytää semmoista niin kuin tasapainoa, että missä vaiheessa mä vielä jaksan oikeasti treenaa kunnolla, ettei niin kuin vedä aina silleen överiksi. Kunnon vaan tehdään just se, mikä on se sun perusnormaali ja se riittää erittäin hyvin. Eli tänään imetään magneetin lailla jalat maahan, eli tosi hyvä juurtuminen. Kun se magneetti vetää teitä alaspäin, niin samalla tavalla te kasvatte pituutta silloin ylöspäin. Ja nyt me lähdetään tekemään lämpää, niin kuin me aina lähdetään. Te saatte ensiksi vähän kävellä, te lähdette kävelemään ja pelkästään hengittämään. Sisään hengityksellä te vedätte pituutta selkärankaan, ulos hengityksellä te rentoutatte. Aikataulu varmaan pysyy nyt ihan niin kuin naisten sarja varmasti tulee alkamaan 13.50. Eikö se ollut näin, mitä siinä? Ja sitten sieltä tulee ekana Tarja ja Heta ja sitten Jasmin ja Farhana. Puhaltatte sitä kehoa, se keho hoitaa homman. Onko ymmärretty? Joo. Yes, let's go. Mä käyn Tavoitteet näihin kisoihin on aika selkeät, eli sijoituksena niin podiumpaikkaa lähden hakemaan ja muuten se, että saa niinku puhtaan suorituksen tehtyä. Et mä oon ehkä aina vähän mokaillut kisoissa, mitkä mä oon ehkä vähän yllättynyt välillä, että mä oon kuitenkin pärjännyt niin hyvin, kun mä oon tehnyt välillä aika isojakin virheitä. Mutta nyt niin tänä vuonna mä haen semmoista puhdasta suoritusta, mistä se tunne oikeasti niin kuin välittyy ja podiumpaikkaa. Alkaa on jännittää. Mitä? Alkaako jo jännittää? No vähän joo. Ei lähde vielä. Näytätte, kato miten isot tytöt hoitaa tämmöistä. Isot tytöt pääsee lavalle. Mutta se on tosi hyvä, kun sä voit olla kato vielä täällä. Ja nää kun menee tohon. Mun mielestä mä olin vasta niinku 20 vaille, mutta mun mielestä se kisa loppui. Mutta niin, nyt... Mutta mä en yhtään tiedä. Ei tämä voi pitää paikkaansa. Meidän sarja pitäisi alkaa 4-5.
eli minuutti sitten. Niin se lukee vaan, että loppuu 141. Ja laskujeni mukaan ehkä se olisi siellä puolelta. Okei. Käy vessassa. No ihan hyvin. Käyn siis tosi paljon opetella uusia neuvoja. Senior Woman, Tarja Nurmela, eli Helsinki. Hyvä Heta!
Sä oot upea, rohkea ja vahva. Nyt vedät vaan täysillä loppuun asti. Ei saa luovuttaa. Sä oot upea, rohkea ja vahva. Sä pystyt tähän. Nyt mennään. Kerropa, kuka on sun koreografia ja valmentaja? Koreografian valmentaja on Mona Kivelä. Sofia Ruija on myös auttanut paljon lattioiden kanssa. Miten sun valmistautuminen on näihin SM-kisoihin sujunut? No, siis meni tosi hyvin, kunnes tuli kipeäksi. Ja nyt mä oon ollut 2 viikkoa kipeänä. Ei ole pystynyt treenaamaan kunnolla. Ja ehkä siksi meinaskin vähän happi loppuun tuolla. Mutta tässä sitä ollaan. Läpi meni. Se oli se mun suurin ehkä ahdistus, että pystyykö tekemään niin kuin läpi sen kokonaisen. Niin, on tosi tyytyväinen. Kauas sä oot tätä harrastanut?
Mä oon harrastanut 4 vuotta ja kilpailu myös 4 vuotta. Millainen urheilutausta sinulla on ennen tankotanssia ja kuinka innostuit tästä lajista? Mulla on taustaa joukkuevoimistelusta ja lopetin joskus 13-vuotiaana. Siellä pitkään myös kilpailin. Mutta sitten mä tapasin Oonan ja mä olin töissä Oonan kanssa ja sitten Oona siellä pikkuhiljaa veteli mut sinne tankostudiolle ja sitten mä kävin Oonan tunneilla välillä ja sitten olin leirillä ja sitten kun training team perustettiin, niin Oona laittoi viestiä, että missä oot, ei ole näkynyt treeneissä. Mä olin vaan, että ok. Ja siitä se sitten lähti. Okei, onko arvauksia? 2. 15. Mä oon ollut väärässä kaikessa. Ja Jasminin pisteet. 128,6 alla. Se on ihan muuta aika hyvä. Se antaa paljon enemmän kuin mä asioita. Jep, se on tärkeintä todellakin. Siis mulla oli tosi hyvä fiilis ennen, mutta heti kun mä tulin tokaa tankopätkää, mä tunsin, että mä en niinku jaksa. Et mulla ei kädet vaan niinku jaksa ja sit mä olin vaan silleen, että okei, tässä vaiheessa se, että mä pääsen loppuun, niin mä oon niinku ihan vitun tyytyväinen. Et niinku ihan sama millään muulla, mutta se, että mä pystyn vetämään tämän korean loppuun. Niin. Ja jotenkin mun mielestä niin kun, just ton sun, niin kun, ton sun lähtötilanteen huomioiden, niin sä ylitit itses. Jep, mä oon tosi tyytyväinen silleen. Onnea! Kiitos. Oikeesti mä en kestä tää asua. Niin, onnea teillekin. Mä kiitos. Mä en oo yhtään ehtinyt mietin, mä muistan. Siis viikolla niin illan luukkeen sieltä älyten. Siis grattis. Tack så mycket. Det var jättefint. Sinulla on 3 pisteen 128,600 Jasmin Läspä. Siellä 2 pisteen 138,833 Tarja Nuuttela. Ja Suomen mestari piste 142,167 Heta Kiljunen. Jee, hyvä Hetta! Hyvät tytöt! Ai saanko mä grippejä? No mun omat. No mun omat. Sä oot niin lutunen. Oona! Oona! Mä en tiedä, onko yhtään hyvin. Miten me pistään kädet? En mä tiedä, mulla on jalanpää. Tänne kameraan! Ja sit huutaa. Okei. Kisat on nyt kisattu ja 3. sija. Sijoitukseen on tosi tyytyväinen, pisteisiin on tosi tyytyväinen. Mä oon kyllä oikeasti tyytyväinen niin kuin vetoon myös. Ja siis mulla oli tosi rauhallinen
ja silleen hyvä fiilis niin kuin bäkkärillä, oli sopivasti jännitystä. Mut kun mä menin lavalle, niin heti mun tokaa tankopätkää mä niin tunsin, että ei oo, tai että mä en tuu jaksaa niin kuin kunnolla tekee, että alkoi jo tuntua forkuissa ja no se ehkä eniten. Tuli vaan ylipäätään sellainen fiilis, että on tosi rankkaa. Ja sitten mä vaan mietin, että okei, mun ainoa tavoite on päästä tää loppuun. Että oikeesti mä oon kunnon champion, jos mä niinku pääsen tän koreon loppuun asti, että nyt mä vaan niinku taistelen. Ja sitten mä taistelin. Ja tuli virheitä jonkun verran, mutta joo. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mä oikeesti jaksoin niinku vetää tän loppuun asti. Ja tavoitteena oli podiumpaikka. Podiumpaikka tuli. Niin joo, ei sitä voi muuta olla kuin tyytyväinen siihen, että pysty tekemään ja niin kuin, että vaikka oli kipeä tai on ollut kipeä, niin mä kuitenkin jaksoin vetää tuollaisen vedon, niin joo. Pitäis mun niinku nyt sanoa vai kysyt sä? Vai kerroinko mä vaan? Okei, joo, Okei. Oikeesti tuntuu silleen, että yleisö tuntuu, ei tunnu missään. Mulla oli niinku hyvä juttu, mut mä en niinku päässyt siihen juttuun. Ja... Anteeksi. Mä en tiedä, mitä mä oon kertomassa. Tää on tässä. Kiitos kaikille. Ei muuta kuin syömään.